Heipä hei, mä oon Laura ja toisaalta nimeltäni mä olen Polyamorous Knitter, eli suomeksi polyamorinen neuloja. Sillä nimellä mä olen Instagramissa ja täällä YouTubessa. Ravelrista mut voi löytää nimellä Onervainen. Mä oon aikaisemmin tehnyt näitä videoita englanniksi, mutta mä ajattelin, että suomalaisille voi olla helpommin lähestyttävä, jos tekee suomeksi, niin mä ajattelin kokeilla myös näin. Mä voisin nyt eka kertoa vähän itsestäni jotain, jos ette ole nähnyt mun videota tai ette tunne mua. Mä oon 41-vuotias, mä asun Kajaanissa mun perheen kanssa. Mulla on 2 teini-ikäistä poikaa, jotka asuu vielä kotona. Ja sit yksi 20-vuotias on jo lentänyt pesästä etelään rakentamaan omaa pesää. Eli 2 lasta on kotona vielä ja mies on myös. Ja 2 kissaa. Niitä kissoja saattaa täällä näkyä, kun ne juoksentelee tai kuulee jotain ääniä. Kun ne rapistelee ja tutkii. Ne ei ole hirveän vanhoja vielä, niin ne on aika aktiivisia. Mitäs muuta mä kertoisin? No, mä oon neulonut aika kauan, mutta sille on off, että välillä en välillä ole neulonut ja välillä olen neulonut enemmän. Et silloin kun lapset oli pieniä, semmoisia ihan vauvoja, niin niille tuli neulottua aika paljon kaikkea villavaippahousia ja sellaisia. Ja sitten aina sen jälkeen silloin tällöin lapasia ja sukkia on tehnyt ja hattuja. Hatuista mä tykkään, mulla on aina joku hattu päässä. Niin nyt sitten, ehkä pari vuotta sitten, niin tuli semmoinen olo taas, että nyt mä haluan neuloa. Ja sitten mä jotenkin sujahdin tähän neulen maailmaan aika intensiivisesti mukaan. Pikkuhiljaa ehkä enemmän viime vuonna löysin Ravelryn ja sitä kautta sitten paljon kaikkia malleja ja uusia suunnittelijoita ja sitten löysin näitä videoita, olen katsellut aika paljon suomalaisia ja aika paljon katson myös ympäri maailmaa englanninkielisiä. Sen takia itsekin aloitin englanniksi alun perin, että musta on ollut tosi kiva löytää ympäri maailman ihmisiä, enkä mä ymmärtäisi tietenkään mitä ne puhuu, jos ne puhuisi jotain muuta kuin englantia, kun en muuta osaa kuin suomea ja enkkua. Joo, niin, sitten voisin sanoa vielä sanasen tuosta polyamoriasta, koska se tuossa nimessä on, niin mä olen identiteetiltäni siis polyamorinen ja myös neulojana mä koen olevani polyamorinen, koska jotkut sanoo, että ne on yksiavioisia, kun ne neuloo yhtä työtä kerralla, mutta mulla on aina useampia. Mutta toisaalta mä myös suhtaudun sillä tavalla niin kuin polyamoriaan, että ne suhteet ja ne neulokset ja projektit, mitä on, niin ne on jollain tavalla merkityksellisiä, että en mä nyt niin kuin huvikseni miljoonia projekteja aloittele, että niillä on kaikilla joku merkitys siinä hetkessä mulle, että no varmaan kaikille, mutta että mä pyrin myös, että niitä ei olisi ihan hirveästi, että maksimissaan joku 10 ehkä olisi hyvä. Se on aika paljon, mutta toisaalta mä neulon koko ajan tai niin kuin koko päivän saatan neuloa, niin sit ei sitä jaksa yhtä työtä vaan tehdä koko aika. Niin on kiva, että on erilaisia projekteja meneillään kerralla. Joo, no jos teillä on jotain kysyttävää, niin saapi kysyä. Ihan laittaa tuohon alle vaikka kommenttia tai sitten tai Instagramissa voi ottaa yhteyttä tai sähköpostia. Tai tämän kanavan sähköpostiosoite on polyamorousknitter@gmail.com. Et jos nyt jotain asiaa tulee, niin saapi laittaa. Ja sitten voitaisiin mennä ihan näihin neuloasioihin. Mä voisin aloittaa sillä. Joku iso auto tuli tuohon, niin valot vilkkuu. Niin, että mitä mulla on päällä? No, uusimpia melkein, mitä mä oon saanut valmiiksi, mitä mulla nyt tässä on. Niin tää pipo on Sari Nordlundin Vattuniemi. Ja se ei itse alkuperäinen ollut ihan tämän näköinen, mutta kun mä aloitin siis jämälangoissa tekemään tämän. Tämä on Ruskan lehden Polvart DK ja tämä punainen on myös. Niin
sit mä tajusin, että mulla loppuu tää musta tai tää asfalttiväri, niin loppu kesken. Niin sit mä päätin, että mä haluan sitten lisätä tänne tätä huumaa myös. Ja sit siitä tuli tällainen. Ja musta tää on aika hauska. Nää on niinku niitä vattuja sit nää huuman väriset pampulat. Ja tää ohje on siis siinä kirjassa Neulematkalla. Mä sain sen tossa vähän ennen joulua mun mieheltä lahjaksi. Tai, ai niin, sitä mun piti vielä sanoa, kun mä oon puhunut siitä mun aviopuolisosta englanninkielisissä podcasteissa, että hän on Habibi. Koska monella, niin kun monet sanoo, että on Habi tai jotain tämmöistä puolisoista. Ja sit mun tämä puoliso sanoi, että mä voisin olla Habibi. Ja sit se niin kun jäi siihen, että hän on sit Habibi. Ja nyt sit, kun mä sanoin, että mä rupean tekemään suomeksi, niin hän oli, että nyt sun pitää keksiä niin kuin suomenkieliseenkin podcastiin joku semmoinen hauska nimitys hänelle. Ja en mä keksinyt mitään, niin sitten hän oli sille, että no, mä sanon sit Habibi. Eli mä saatan nyt sit kutsua mun mielestä Habibiksi tässä suomenkielisessäkin, koska hän niin itse toivoi. Ja se on musta ihan hauska, niin. Joo. Sitten tää paita. Toi valo nyt ei oikein ole mikään paras, mutta tästä saattaa ehkä joku tunnistaa tästä yksityiskohdasta. Tää on Andrea Maurin The Weekender. Ja mä siis neuloin tän ihan nyt. Sais mä tällä viikolla valmiiksi. Ja tää on neulottu tosta Cascade 220 langasta. Ja tää väri on Galaxy. Tää on tämmönen. Niin tämä näyttää ruskealta, mutta tässä on tämmöisiä niin sinertäviä ja punaisia semmoisia niin pilkkuja tai en mä tiedä. Tämä on sitä heathered, eli siinä on niin semmoista vähän värivaihtelua. Tämä ei ole ihan semmoinen tasaisen ruskea, mutta ei se nyt tuossa puhelin ei oikein sitä osaa napata sitä väriä oikein. Eikä se tässä livenäkään näy muuta kuin tietyssä valossa. Niin. Et ei haittaa, mutta tää on ihana. Tosi ihana. Mun on vähän hankala nyt tässä näyttää, enkä mä kuviakaan ottanut vielä. Mutta tää on siis tämmönen, on kiston karvoja. Tässä keskellä menee tämmönen nostetuilla silmukoilla tehty tää. Ja tää on siis nurjaa. Nurjapuoli on se oikea puoli, paitsi hihoissa on oikee. Ja sit täällä helmassa on tämmönen halkio. Tää on musta tosi kiva malli. Mä olin alkuun, kun mä neuloin, niin mä olin silleen, että mitäköhän tästä nyt tulee. Ja sit kun tästä tuli valmis ja mä sain tämän blokattua, niin sit se oli silleen, no niin, se on hyvä. Piti aika voimakkaasti sitä vähän venytellä, kun tuntui vähän lyhyeltä, mutta hyvä siitä tuli. Nyt mun oli tarkoitus kertoa yhdestä toisesta valmistuneesta, mutta mä en muistanut ottaa sitä. Ehkä mä kerron kuitenkin ja laitan kuvaan tai videopätken tuohon vaikkapa. Aika vasta valmistui myös lento, kun nyt on tuolla skotlantilaiset Amy Palkow ja Rebecca Krabea. Hänen sukunimi ei ole Krabea, mutta mä en edelleenkään muista sitä sukunimeä. Mutta hänen Instagram-nimi on Krabea ja täällä YouTubessa myös. No kuitenkin niin he halusivat tähän alkuvuoteen tällaisen semmoisen kivan yhteisneulonnan, että olisi semmoinen joku kiva rentoprojekti, niin heillä on tämmöinen Let's Lento Call. Eli yhteisneulonta, niin mä halusin tähän osallistua. Mä oon aikaisemmin yhden lennon tehnyt ja mä oon tykännyt tosi paljon siitä. Niin mä teen toisen, mutta vähän eri langasta ja erilaisen muutenkin, että kummallakin on paikkansa mun vaatekaapissa. Niin mä neuloin tämän uuden version BC Garnin Bioshetlandista. Se oli semmoinen niin kuin light fingering se, ja ihan 100% villaa, ei mitään, ei merino, vaan ihan semmoista niin kuin villavillaa. Ja sitten Gedifran Laura-langasta, joka on siis alpakkapörrölanka, ja se on siis vähän paksumpi kuin perus noi mohairit. Niin sitten niistä tuli semmoinen tosi hyvä kombo mun mielestä siihen, ja se on semmoinen lämmin paita, kun on ihan villaa ja alpakkaa siinä, niin. Tein myös ihan reilun pitkät hihat ja niin pitkästi helmaa, kun sitä toista, sitä Gedifraa riitti.
Olisin tehnyt pitemmänkin, jos mulla olisi ollut enemmän sitä, mutta en sit viittinyt tilata ylimääräistä kerää sen takia. Ja neuloin siis 6 millin puikolla ja resorit 4 millin puikolla, niin kuin ohjeessakin on. Mutta ihana, ihana paita tuli. Ja oikein semmoinen reilu, löysä, rento kotipaita. Voisi sitä muuallakin pitää, mutta ihana kotona pitää sellaista. Joo. Nyt ei, no ehkä siinä oli jo tarpeeksi valmistuneita, kun oli nämä 3 tässä lähiaikoina. Ja joulu tuossa, joulutohinat ja joululahjat neulottuna, niin eipä ole paljon ehtinytkään enempää. Mä voisin näyttää noita, mitä mulla on kesken nyt, tai mitkä on oikeastaan edistyneet. Mulla on useampikin kesken, mutta mä en ihan kaikkia nyt tässä viitin näyttää. Tää on ollut aika kauan kesken. En mä muista, milloin mä aloitin tänne. Mutta useamman kuukauden mä jouduin neulomaan tän kaarokken 2 kertaa, tai tää nyt se toinen kerta, kun siitä tuli aivan liian iso. Tää on siis Jennifer Steingassin Hinterland. Tää on musta tosi kaunis tää kaaroke. Ja tästä niinku, mä en ihan ajatellut tätä värivalintaa, mutta tässä tuli tämmönen palava metsä, mikä on mutta ihan kivan näköinen. Tai sit semmonen syksyinen metsä, eiks niin? Lankana mulla on tässä retrosarjan Mondin. Tämmönen. Tää on tosi tosi kivan tuntunen lanka. On semmoista niinku joustoa tässä ja on villasen tuntunen, mutta ei ainakaan näin neuloissa ollenkaan tunnu kutittavalta. On siis aika herkkä kaikille kutittaville asioille. Niin tämmönen, olikohan tää neivi tää väri 105. Ja sit kontrastivärinä on ruskanlehden Polvard, tätä fingeringiä. Ja värissä ruskanlehti. Tää on musta aivan ihanan värinen. Siis mä en siis varmaan osaisi tehdä paitaa silleen niinku, että tää olisi se pääväri, mutta tää on musta tosi kaunis ja ihanasti toimii tän tumman sinisen kanssa. Mutta tätä mä oon nyt yrittänyt sitten parina viime päivänä saada vähän eteenpäin, että tuolla mulla on merkki, että mitä mä oon viimeksi näyttänyt englanninkielisessä podcastissa. Niin tämän verran on nyt sit saanut tehtyä sen jälkeen. Ja kohta alkaa olla tää kaaroke valmis. Ja sit mä oon tikuttelemaan sitä helmaa. Ja mä ajattelin tähän lyhythihasena, että olisi semmonen kiva, että voi laittaa vaikka jonkun ohuen paidan päälle. Tai kesällä, jos on vähän viileämpi päivä, niin pitää sellaisena. Ja olen siis nyt neulonut 3,25 mm puikoilla. Aikaisemmin tein, en muista miten paksut ne oli paksummat, ja sitten se koko oli isompi. Mä totesin, että siitä tulee ihan valtava, että ei sitä niinku tule mitään. Mutta mulla on sen verran löysä käsiala, että päätin sit ottaa pienemmän koon plus sit pienemmät nämä puikot. Ja nyt musta tää on aika kiva tää tekstuurikin tässä. Sellainen, jospa sekin joskus sit valmistus, kun sitä vaan tekee. Ja seuraava olisi tällainen Steven Westin, mikä nyt aika vasta tuli. Tämä oli tämä Hibernate Along huivi, eli Aurora Cabin Shawl. Tällainen. Tämä on musta tosi kiva, ihana. Tästä tulee valtava ja mulla varmaan menee aika kauan, että mä saan tän valmiiksi. Teini tuli huoneeseen. No niin, hänellä oli vähän vielä äidille asiaa. Nyt jatketaan. Niin, tästä tulee siis sellainen iso huivi. Ja mulla on lankana tässä Vuonueen Wilhelmi kampalankaa, 5 eri väriä, joista 2 on ihan luonnonvärisiä, ja sitten 3 tuommoista värjättyä on vihreä ja petrooli. Ja sitten on tämä, mikä tuolta erottuu parhaiten. Mikähän tämä oli? Violetti. Ja tällaiset. Musta
monilla on aika paljon kirkkaampia ne värit ja vaaleampia, mutta tää jotenkin nyt musta tuntuu, että mä tarttin nyt jotain tämmöstä. Mä tykkään yleensä muutenkin tummemmista väreistä ja näin, että mä en oikein osaa käyttää mitään vaaleita. Enkä yksistään mitään kirkkaita, että pitää olla sitä tummaa siellä joukossa. Sitten voi olla semmoinen väriläiske. Niin se sopii mun mielenlaadulle parhaiten. Mulla on tässä 2,75 mm puikot ja nämä on aika kaposet, kun siinä ohjeessa oli 3,5 mm puikot, mutta mä sain sen oikein tiheyden näillä, tällä langalla. Niin mä nyt sit rupesin tekemään näillä ohuilla puikolla. Tätäpä sitten tikuttelen, kunnes se on valmis. Mutta sitä on jotenkin tosi kiva neuloa myös, että siinä on niinku, on niinku uudenlaisia juttuja, mitä en ole ennen tehnyt. Ja on sit kuitenkin ehkä jossain vaiheessa tulee sellaista niinku vähän aivottomampaakin neulomista, että se on hyvä. Mutta ihan nyt niinku tässä on nyt siinä vaiheessa, että pitää katsoa ohjetta. Niinku seurata aika tarkasti, että ei ihan voi ottaa vaikka neulemiittin tai sillä tavalla mihinkään, mihin pitää keskittyä johonkin muuhun, niin ei silloin voi neuloa. Mutta tosi kiva. Tosi kiva huivi tulee. Sitten kolmas tommonen isompi työ on tällainen tuo villapesuohjelman naiset aloitti sen, tai se joulun aloitus 22 oli tuosta neulotusta Kalevalasta. Ja mä sit aloitin tän, kun mulla oli jo langat valmiina hankittuna ja mä olin päättänyt, että mä tän haluan tehdä. Ja tää on se Pohjola. Ja tää on todella, todella kaunis tää malli musta. Ja toivon, että tästä munkin versiossa tulee hyvä. Ja mulla on lankana tässä tällaista Saimaa-Woolin DK:ta luonnonmustassa värissä. Ja sitten toisena lankana on Kaaramaan nyrkkiä. Tää on nyrkki harmassa, eli tää on Kainuun harmasta. Tää lanka ihan kokonaan niin värissä Orvokki. Tääkin on tosi kaunis musta. Ja mä ostin Varulta reilusti tätä lankaa ja mä oon tosi tyytyväinen, koska mulla ehkä jää tätä melko varmasti. Niin sit mä voin tehdä jotain muuta tästä vielä. Tää on ihana, on niin kuin tosi pehmeitä. Tää Saimaan Woolin lanka on siis Suomen lammasta. Ja ihanan lampaan tuoksuista. Tätäkin mä teen 3,25 millin puikoilla, koska mulla on aika löysä käsiala. En muista, mikä siinä ohjassa oli. Siinä oli isommat ne puikot, mutta jospa tämä olisi. Mä huomasin, kun mä sit laskin tätä tiheyttä tästä, näin, kun mitä mä olin neulonut jo, niin se oli kuitenkin tiheempi, vaikka mä siinä mallitilkussa oli löysempi näillä puikoilla. Mutta jospa tästä nyt ei tulisi liian pieni, ainakaan. Mutta mä oon tätä ihana neuloa. Mä tykkään tosi paljon. Tämä on tosi kiva. Niin ja sit sellainen juttu, että mä oon nyt niinku päättänyt, että mä harjoittelen kaikkia uusia taitoja tässä neulomisessani. Niin tähän otin ensimmäistä, tai siis itse asiassa toista kertaa, nämä tikapuut. Sitten tänne, jos on pitempiä noita langanjuoksuja, että tulisi vähän tasaisemmin, kun mulla on ollut ongelmia niiden kanssa. Että jos on pitkät langanjuoksut, että vaikka mä sidon ne, niin sit siitä tulee semmoinen ihme lörppä aina kuitenkin. Niin, mutta tää mä oon tosi tyytyväinen tähän, että mä tän opettelin, tän tikapuutekniikan, että nähtävästi se sopii mulle ja mä saan niin kuin kauniimpaa jälkeä sitten tehtyä. Sellainen oli se. Aha, mulla on vielä lanka tippunut tänne.
No mitä sitten? Oikeastaan mä voisin tässä näin pikaisesti näyttää, jos mä nyt löydän sen niin. Ei mulla olekaan sitä. Enpä näytäkään. Eiku. Ei. Onko se tuolla? Ei. Mulla on nyt tässä näitä pussukoita. Mulla ei ole mitään semmoisia hienoja projektipusseja, vaikka musta olisi ihana, että mulla olisi. Kun en mä raski ostaa. Mä mieluummin sitten, jos on rahaa, niin ostaa lankoja. Niin sit mä säästän näissä projektipussissa. Mä oon sit tehnyt itelle kaikkea noita osa noista pusseista. Vaikka tän, missä toi Hinterland oli. Niin vanhoista kantoliinoista ja kaikesta matskusta, mitä nyt kotoa löytyy lakanoista ja näin. Ja sitten on saanut noita ihanilta teineiltä, niin kun he ovat tilanneet netistä ulkomailta pehmoleluja, tämmöisiä niinku peliaiheisia eri niinku tämmöisistä vaikka indie-peleistä jotain niinku merchia, niin kuin ne sanoo, niin niitä tulee sitten tällaisissa pusseissa. Niin ne on mulle antanut nämä pussit, kun mä oon sit sanonut, että nämä olisi tosi kivoja, että on mulle projektipussiksi. Ja tällaisia ihan. Sitten on tämmöistä ihan lörppäkankasta, nämä ei ole kauhean hyviä, mutta on nämä ihan, kun noista tulee puikot läpi joskus, niin se on vähän huonoa. Mutta muuten ihan ei saa ettees kotona. Sellainen. Mitäs mä olin sitten? Ai niin mä etin sitä yhtä, missä mä harjoittelin sitä. Ja mulla ei ollut sitä. No, mä näytän joskus myöhemmin. Mä siis vähän ennen joulua aloitin, tuli toi se metsätontun lakki. Ja musta se oli ihan super ihana. Mä en ole mitenkään erityisen jouluihminen, enkä niinku tonttulakki-ihminen, mutta se oli tosi kivaa. Musta se semmonen siis niinku villanen kirjone ole pipo, missä on se hiippa. Niin se oli tosi ihana. Niin mä sitten sitä aloitin. Ja siinä on myös niitä aika pitkiä langanjuoksuja. Niin sitten mä päätin, että nyt mä harjoittelen siinä sitä tikapuutekniikkaa, että on, kun on niinku pienempi projekti, on ehkä sitten helpompi. Että jos menee niinku pieleen, niin sitten ei haittaa, jos kokonainen paita menee sen takia. Että mä halusin siinä, mä niinku vähän harjoittelin sitä, että, niinku, että mä ymmärsin, että mitä siinä nyt tapahtuu. Ja se on ollut tosi kiva. Mä neulon sitä siitä vuonasta, Jelovillan vuonasta, mille on se tuo ohjekin kirjoitettu mulla sattumalta. Oli pari semmoista vyyhtiä, mitkä kävi siihen, niin mä sitten niistä aloitin sen. Ja mä oon ajatellut, että se on semmoinen niin kuin pitkäajan projekti, että mä teen sen ensi jouluksi, että mun on koko vuosi aikaa. Että varmaankin todennäköisesti käy niin, että just sit joulun alla otan semmoisen loppukirjan ja saan sen sitten valmiiksi. Mutta oon mä sitten nyt tässä niin kuin tammikuussakin vähän neulunut aina silloin tällä. Että se on ihan kiva semmoinen, kiva projekti. Joo. Sitten mä voisin noita vähän pienempiä ja uudempia projekteja esitellä. Mulla oli tänään nyt näitä pussukot näin paljon. Tämäkin on siis lapsusiltani saatu tällainen. Musta tää on ihan superhauska. Viesi, kun tää on tämmönen musta, niin tää mulle sopii. Ja sit tässä on näitä tyyppejä takana, jotain tekstejä, josta en nyt ymmärrä, mutta vain kertoo jotain sitä pelistä. Tällainen pussi. Ja tää on tosi hyvä. Tää on tämmönen niinku pieni ja tää on tosi semmoista napakkaa kangasta ja niinku ei mitään löperöistä. Tää on tosi hyvä projektipussi. Täällä mulla on tällainen projekti. Mä sain tuolta Habibilta tällaisen ilun ihmepallin. Eli tää on siis sukkalankaa, joka on käsin värjätty itse raidottuvaksi. Näin. Ja mä halusin tällä nyt ihan jonkun perussukaan semmoinen, mihin ei tule mitään hirveästi ihmeellistä, että tää lanka pääsisi tässä oikeuksissa. Niin mä nyt ihan päästäni tätä neulon, että ei ole mitään ohjetta. Tuommoisia pieniä tipluja mä oon sinne tehnyt. Ja tässä ylhäällä on kierretty joustin. Ja sitten tässä on toinen asia, mitä mä halusin kokeilla, harjoitella. Niin tässä on tämmöiset 23 sentin pyöräpuikot. Ja nämä on siis 2 millin puikot. Niin mä halusin harjoitella ihan, niin kuin, että miltä se tuntuu. Tai
että voisiko se olla mun juttu, kun mä tykkään yleensä mieluummin niin kuin pienillä pyöräpuikolla kuin vaikka sukkapuikolla tai luupata. Niin, mutta tämä on kuitenkin tää on niin pieni, niin tämä on silleen niin kuin hankala. Mutta mä ajattelin, että ainakin tämän yhden ja ehkä jopa kaksi sukkaa teen tällä metodilla, että jos se ei sen jälkeenkään tunnu silleen mukavalta, niin sit mä voin sanoa, että no mä oon kokeillut ja ei ole mun juttu. Mutta mä halusin kokeilla, että onko se mun juttu, koska ei voi tietää ennen kuin kokeilee. Ja onhan tää nyt aika tämmöisillä niin kuin hammastikuilla neuloisi. Mutta jotenkin se on myös aika hauskaa, että mä yritin myös opetella sitä englantilaistyylistä, eli sitä, missä on oikeassa kädessä tämä lanka ja sitten se kiepautetaan tuolta noin. Että jos se olisi helpompi. No kyllä mä nyt niin kuin opin sen tavan, että miten se silmukka sieltä muotoutuu, mutta mä kuitenkin palasin sitten tähän niin kuin eurooppalaiseen tai kontinentaaliseen. En mä tiedä, miksi sitä sanotaan, suomalaiseen tyyliin. Niin tällainen projekti, tätä aina teen silloin tällä. Tätä ei jaksa ihan hirveän pitkään tehdä niin kuin kerralla, koska kädet ei ole, tai sormet ei ole tottunut oikein vielä siihen niin kuin liikkeeseen, mitä pitää tehdä, ja on se niin kuin, vähän sille jännittää koko ajan. Niin vähän kerrallaan on tehnyt tätä. Että olisinko mä viikon aikana tätä nyt niin kuin, aina vähän tehnyt. Mutta tämä on minusta aika hauska kokeilu ja ihana on tämä lanka. Mulla ei olekaan tämmöisiä ohuita merino-sukkia. Niin ja sitten mulla on siis 2 millin puikot ja 60 silmukkaan, että tämä on mulla samalla vähän testi, että mikä on se sukkaresepti, millä tulee mun jalkaan sopiva. Mutta mä päätin, että mä nyt en ainakaan ole liian isoja puikkoja enkä liikaa silmukoita, että se sitten pyörii mun jalassa. Olen mä kokeillut, tämä menee mulla siis niin kuin päkiään. En mä voi vetää pitemmälle, kun tasotaan puikkoja ja ne silmukat tippuu, mutta siihen se nyt ainakin menee. Kaipa siinä on sopivasti. Ja jos ei se sitten mene kantapää yli lopulta, niin joku muu saa ne. Jolla on vähän kapeampi kantapää tai se jalkapöytä. Sellainen projekti oli se. Sitten toiset sukat. Mulla ei yleensä ole monia sukkia. Nyt on, paitsi ennen joulua kyllä oli. Eli ehkä en voi sanoa niinkään, että ei oo. Tää, mulla oli nimipäivä toissapäivänä. Ja sitten mä ajattelin, että no tänään mä voin nyt niinku aloittaa kaikkia semmoisia projekteja, mitä mä ajattelin, että mä haluaisin tehdä. Niin mä aloitin 3 pientä projektia. Ja tämä sukkaprojekti on yksi niistä. Ja mä oon siis, mulla on ollut tää lanka jo, no en tiedä kuinka kauan, mutta useamman kuukauden. Niin tämä on Kaaraman haikkilankaa. Ja väri oli luumu. Näkyyköhän se tuossa jossain valossa. Ja tämä ohje on Anna Heinon Onerva. Oi, että mä en kyllä tiedä, näkyykö se nyt yhtään. Siinä on tuommoiset pampulat. Tuli ihan tämmöinen niinku, vähän koristeellisempi sukka. Mä sain tämän ohjeen, kun mä tilasin ton langan. Ja saatanpa ehkä siksi ottaa kokeilla juuri sitä lankaa, että saisin tämän ohjeen samalla. Tämä on aivan ihana ja tosi kiva on ollut neulo. Mulla on 2,5 millin puikot. Ohjeessa oli 3 millin puikot, mutta mun käsiala ja kokeilin, niin tästä tulee ehkä jopa vähän reilu mulle. Mutta kyllä mä niitä pidän. Kun näistä mä oon haaveillut niin kauan, niin en mä kehtaa antaa näitä muille. Niin, tämä on kaunis tämä malli, todella kaunis malli. En ole nähnyt paljon muilla näitä, mutta kun mä näin tämän ekaan kerran, niin mä olin silleen, että wow, toi on ihana, että tommoset mä haluan. Ja sitten yksi syy on se, että se nimi on Onerva, kun meillä oli aikaisemmin kissa, jonka nimi oli Onerva. Tuolla on se kuva, saisinkohan mä näytettyä sitä. Tuolla oli Onerva. Tuolla on Orri. Ne on meidän edesmenneet kissat ja hyvin, hyvin rakkaat oli. Ja Onerva oli ensimmäinen kissa, jonka mä menetin. Ja on niinku samalla, kun hän kuoli, niin sitten vei ison palan sydämestä mukana sinne tähtiklaaniin. Joo,
Mutta siis tässähän nyt niinku vaikutti sitten se Onerva nimi, koska se on mulle erityisen merkityksellinen ja sitten tämä niinku tosi kaunis malli toki myös. Niin nämä mä nyt aloitin sitten ja ihan vaan nimipäiväni kunniaksi. Näin voi tehdä. Voi päättää, että nimipäivänä saa, jos kerta synttärinäkin voi aloittaa, niin kyllä nimipäivänäkin voi 3 projektia aloittaa. Toinen, mun tässä muistiinpanot, mitä mä aloitin silloin Lauran päivänä, oli tämmönen hattu. Tääkin oli vähän semmoinen harjoitusprojekti, koska mä en oo koskaan neulunut briossia, eli patenttineuletta. Mä en tiedä, se on sama, onhan. Mä halusin jonkun yksinkertaisen projektin, että mä voin harjoitella sitä. Kun sitä kuitenkin sitten tulee tarvitsemaan niitä ihan, että on se niinku se rutiini sen, niiden silmukoiden tekemiseen. Tää on nyt Andre Maurin Harlow Worsted Hat. Eli worsted vahvuisesta langasta. Oikeastaan halusin juuri tämän siksi, että minulla oli tätä lankaa. Tämä on Malabrigon Riosia. Ja siis worsted vahvusta. Sain tämänkin Habibiltä. Hän tuossa ennen joulua ilahdutti minua suurella määrällä lankoja aina. Joka toinen päivä. Oli niin kuin joulukalenteri vähän mulle. Että joka toinen päivä oli lankaa ja joka toinen päivä oli suklaata. Niin tämä oli yksi niistä. Ja minä toki kun on sitten yksittäisiä tällaisia kerjejä, ihania kerjejä, niistä haluaa jotain tehdä, niin pitää sitten löytää se projekti. Niin sitten mä totesin, että tämä on nyt aivan niin kuin täydellinen projekti, että mä saan harjoitella tätä ja mä tykkään hatuista. Ja sitten mulla jäi tästä paidasta semmoinen reilu puolikerä tai vajakerä tätä Cascadin galaksia. Niin mä otin sitten tämän toiseksi langaksi. Musta nämä menee aika kivasti yhteen. Ehkä tykkään enemmän tästä puolesta. Mutta tää on ihana. Tää on tosi kiva. Siis todella koukuttavaa on ainakin tämmöstä niinku yksinkertaista briossia pyöränä vaan ympyrää mennä. Tosi kivaa. En tiedä miksi se oli niin pelottavaa, että sitä ei aikaisemmin uskaltanut. Ehkä sitten jos tulee jotain monimutkaisimpia juttuja sitten siitä, jotain kuvioita tai muita. Niin. Mutta hyvä on osata tämä perusasia nyt ensiksi. Tämä oli loistava harjoitusprojekti. Ja teen siis, otapas mä katson, 4 millin puikot. Alus oli 3,75 millin puikot ja sitten 4 millin. Itse asiassa ne ohjassa taisi olla just ne. Kerrankin otin näin. Ja keskimmäinen koko on. Mä ajattelin myös, että jos sitä tulee liian iso mulla, niin mulla on onneksi tämmöisiä isopäisiä henkilöitä tässä lähiympäristössä, niin mä voin sitten heille sen luovuttaa, jos sitä tulee liian iso. Ja uskon, että se on ihan hyvä niinkin. Sitten kolmas pieni nimipäiväprojekti oli tämä. Hirveä yllätys, että tämä on nyt kans sitten sitä joulukalenterista. Tai mikä se olikaan, ne oli sukassa, siis villasukassa oli ne langat, niin se oli sillä tavalla sukkakalenteri, mutta ei sillä ollut sukkia. Niin tämä oli myös Malabrigon silkimerino, väri oli ehkä chui, onkohan mulla täällä sitä lappua? Oh, tämmönen. Ja aivan ihana lanka. Mutta mitä teet 50 grammasta? Aivan ihanaa lankaa. Te tiedätte jo. Sitä tehdään tämmönen Sofie-huivi. Tosin tämä on oikeastaan, mä oon nimennyt tämän Sofie Mini Shawliksi, koska mulla on vaan se, se isomman huivin ohje, eikä sitä pikku niinku skarfin ohjetta, niin mä vaan vähän niinku muokkasin, että miten mä ajattelin, että tää menisi hyvin tästä. Niin mä luulen, että tästä tulee aika kiva. Ihanan tuntuu, ihan tosi pehmeä.
Ja tosi kaunis värikin on. Mä jo tänään ajattelin, että voi kun se olisi valmis. Kun mulla oli kylmä, niin mä olisin halunnut semmoisen just tämmöisen pikkuhuivin. Meillä on täällä aika kylmä täällä kotona. Kun on aina ollut, me ollaan totuttu siihen. Niin muut ihmiset on vasta huomannut, että voi panna lämpöjä pienemmälle, mutta meillä on aina talvella semmoinen joku 16-18 astetta. Sitten kun istuu paikallaan, niin se on aika viileä. Mutta se on ihan ok minusta. Sitten voi laittaa villaa päälle. Siinä oli se viimeinenkin. Olisikohan mulla muuta? No yhden asian mä voisin vielä näyttää. Se on myöskin sellainen niin kuin vähän pitemmän ajan projekti, mutta mun 16-vuotias, niin hän pyysi, että mä tekisin viitan hänelle, kun se ei oikein käytä talvitakkia tai mitään. Silloin, no se on aika sellainen, helposti tulee kuuma, niin sitten ei se tykkää laittaa niin paljon vaatetta, mutta jos on tosi kylmä, niin hän sitten ajatteli, että ulkona olisi kiva olla sellainen viittani. Mä ajattelin, että okei, mä teen, totta kai. Ja sitten, että islantilaisesta langasta, niin se toimisi niin kuin ulkovaatteena parhaiten ehkä. Eli mä nyt sitten otin tätä Letlapia tämän väristä. Onko se oikein päin? Ei. Tällaista punaista. 1409 on tää väri. Ja sitten mä olin aikaisemmin katsonut huvikseni viittojen ohjeita Ravelrystä, koska mä jotenkin ajattelin, että olisi tosi kiva, että olisi itselläkin semmoinen joku viitta. Niin sitten mulla oli se, niin kuin jemmassa siellä favoriteissa yksi semmoinen viittaohje jo valmiiksi. Ja sitten mä sitä hänelle näytin ja hän oli, että joo, toi on hyvä, että tommosen mä haluan. Niin mä sitten rupesin tekemään, tämä on sellainen, kuin, tai siis ei hirveän pitkällä vielä ole, mutta The Seer. Eli näkijä. Niin tähän tulee siis palmikkoa. Helmineulotta on tuolla. Sitten tämä neulotaan pyöränä, mutta steekataan auki. Sitäkin mä oon halunnut harjoitella, niin tässä nyt tulee siihen harjoittelua. Ja joo, sitten siinä oli vaihtoehto. Se tuli tosi kiva se ohje, kun siinä oli eri vaihtoehtoja, että miten sitä voi muokata. Että voi tehdä niin kuin hupullisen tai ilman huppua. Tämä mun teini ei halua huppua, koska hänellä on aina huppari päällä, niin sitten se ajatteli, että se olisi varmaan niin kuin hankala, että olisi monta huppua. Tai sitten voi tehdä semmoisen lyhyemmän, semmoinen capeletin, ja sitten oli aikuisen ja lapsen koko. Tosi kiva. Enpä ole nähnyt, että niin kuin, olisi kukaan tässä mun neulepiirissä sitä tai tuolla netissäkään tehnyt. Ravellussa oli kyllä projekteja, ja sitä oli ihan kehuttu sitä ohjetta. Ja on kyllä musta ollut kiva tehdä vaikka tämmöinen pieni suikale vasta. Mutta koska siitähän tulee tosi pitkä sitten, että olisiko se jotain 1,5 metriä ehkä se lopullinen sitten, niin sinne menee joku tovi, että mä saan tämän tehtyä. Mutta kiva on ollut toistaiseksi neulot. Nyt mä alan päästä siihen rytmiin tavallaan, että mikä siinä tulee sitten sinne. Tai että milloin tulee niitä palmikoita ja mitäkin. Ja milloin mitä levennyksiä, kun sinnehän tietysti tulee niitä levennyksiä, kun se levenee koko ajan. Joo. Eli tämmönen minusta aika hauska projekti. Sitten sinne helmaan tulee siis kirjoneuletta vielä. Sitten tää on yksi väri siinä. 1405 on tää. Sitten mulla on tämmönen iso tämmönen reppu tämmönen. Eikä ne kaikki edes mahtunut tänne. Sitten on tämmönen. Mikähän tää oli? 9418. Ja sitten on pari, mä aikaisemmin tein semmoisen sydänmaa, niinalaisen sydän, oliko se niinalaisen? Ehkä, niin sydänmaapaita, niin mulla jäi sitä, mulla oli tätä Novitan Icelandic Woolia. Niin mulla jäi näitä, kun siinä oli aika reilusti se arvio, langan menekin arvio oli aika silleen reilu. Niin mulla jäi näitä silleen niin muutama kerran. Niin mä sitten näitä kans laitan. Pinkkiä hän ei halunnut. Sitäkin mulla olisi ollut. Mutta mä sitten ostin vihreätä sen pinkin. Mutta hauska. Hauska projekti.
ajattelin, että kun mä oon tän saanut, niin että olisipa hirveän kiva kyllä itsellekin tehdä sitten lopulta se. Kun kerta on se ohjekin nyt. Ehkä mä joskus teen, jos mulla on puikoilla tilaa. Joo, no ehkäpä tässä oli tarpeeksi asiaa tälle kerralle. Ja hei, jos tykkäsit, niin laita peukkua ja tilaa kanava. Mitähän mä muuta? En mä nyt jotenkin en osaa lopettaa. Hyvää päivän jatkoa sinulle. Ja hyviä neulomisia. Heippa!